Tervetuloa kaikille. How you burlesque iltaan. Me haluamme esitellä teille tänä iltana burleskin erilaisia kasvoja. Burleski on vanha taiteen muoto, joka on noussut uudelleen 10-20 vuotta sitten elämään. Ja burleski pitää sisällään paljon erilaisia taidekäsityksiä. Ensisijaisesti burlesque on hauskanpito. Mutta tämä ei ole koko totuus burleskista, sillä burlesque voi olla myöskin satiiria. Burlesque voi olla tutkimusmatka sukupuolen rooleihin. Burlesque voi olla tutkimusmatka ihmisyyden erilaisiin rooleihin. Sillä meillä kaikilla on monet kasvot. Taide on elämää. Ja me ollaan kaikki ihmiset taidetta. Jokaisella meillä on jonkinlainen lahjakkuus, jota jollain muulla ei ole. Jokaisella meillä on jonkinlainen idea, joka on annettu meille. Annetaan niiden ideoiden kukoistaa ja annetaan luovuuden kukoistaa. Burleskissa on monta eri muotoa. Meillä on komediaa, meillä on vakavaa, meillä on uutta, meillä on vanhaa. Joskus burleskissa voi tulla vähän myös kuuma. Jos tuntuu siltä, niin voi peittää silmänsä. Ja sieltä väleistä sitten kurkistella. Koska burlesque on myös todella, todella kuumaa. Näin me tulemme. Monessa eri ulkonäössä, monessa eri koossa, persoonassa ja iässä. Meitä on pikkutyttöjä. Ja sitten meitä on aikuisia naisia. Jollain meistä on teppäjalat. Ja sitten toisille on kilometri pitkiset säädöt. Elämä on raskasta, mutta joskus niin höyhenen kevyttä. Elämä on täynnä kaikenlaista saastaa. Joskus minun mieleni on myös täynnä kaikenlaista saastaa. Onko teillä? Joskus niille vanhoille pölyttyneille ajatuksille ja ajatusmalleille ja kaikille tällaiselle systeemille, niille pitää antaa vähän tuuletusta. Joskus on hyvä siivota sellaisiakin nurkkia, minne me ei olla uskallettu katsoa vähän aikaa. Erityisesti tuolla pääsisällä. Ja kodeissa, tiloissa, elämässä ylipäätään. Burleskissa meillä on paljon alter egoja. Monella meillä on joku esiintyjän nimi. Mitä on todellisuus? Minä uskon, että todellisuus on myös jotain, mitä sinä, me kaikki, minä, mitä me teemme. Me luomme todellisuuden. Jos todellisuus ei miellytä, meillä on vissiin peili. Me luomme asioita. Kukaan ei yksin sävellä musiikkia tai suunnittele valoja. Me burleskissa kutsumme itseämme tavallaan perheeksi. Me aina huolehdimme toinen toisistamme, jos pystymme. Joku tänään lainasi minulle ripsiliimaa. Joku tuolla auttoi saumasukkia suoraan. Se on tärkeää muistaa, että tässä elämässä me emme ole yksin. Vaikka me olisimme kuinka upeita, fantastisia tai egoistisia, me silti tarvitsemme aina muita. Ja me esiintyjät, me olemme tarvinneet tuottajaa tähän iltaan. Ja meidän seuraava esiintyjämme onkin tämän illan tuottaja. Hän on alkanut tuottamaan kulttuuria. Juuri sellaista kulttuuria, mitä hän itse haluaa. Mitkä sä oli? No mä olin karko teille. Tiedän. Ja me yksin katsomaan tätä. Tuommoisia tuotteita me tarvitaan. Muuten ei tapahdu mitään. Elämä on epäreilua. Toiset sai, toiset ei. Kysymys kuuluukin. How you burlesque? Eikö ollut upeaa? Haluammeko nähdä vielä kerran kaikki esiintyjät? Tänä iltana meillä on Dirty Love!
tapahtunut. Yes. Kiitos niin paljon, kiitos oikein paljon.